No niin, moikka vaan. Minä olen siis Annukka Pohjois-Haakasta. Ja taustaa vähän, mulla on useampi urapolku. Eli on ollut nuorena teatterissa ja TV-työssä semmoinen 10 vuotta. Sitten on kolunut hius- ja kauneudenhoitoalaa ja opettajaksi asti. Ja myös sote-alalla on ollut. Ja nyt tämä kulttuurituottaja-opinnot ajattelin, että tässä ehkä pystyn yhdistelemään näitä aikaisemmin oppimiani asioita, ja muutenkin se kulttuuri on aina kiinnostanut. En osaa vielä arvioida, että mitä niin kun ajattelen tai esimerkiksi tämän kurssin tavoitteet mulla on tai koulutuksenkaan. Mä uskon siihen prosessiin, että se vie minua eteenpäin ja sieltä se matkan varrelta selkeytyy, mikä minusta ehkä isona tulee. Tietenkin toivon mielenkiintoisia työtehtäviä.